Kaikille hyvää huomenta. Kiva, kello on yli 10, enkä mä oon vieläkään noussut sängystä. Laiskottaa. Okei, ehkä pitäis vähän ryhdistäytyä, että sais tänään jotain aikaiseksikin. Kun mä näytän jossain määrin ihmiseltä, niin mä lähden käymään keskustassa. Mä siis käyn keskustassa nopea kahvili jossain ensin ja sit mä menen käymään kaupassa. No nyt oli kyllä niin juosten kustu keskustan reissu, ettei hyvää päivää. Joka paikassa oli siis aivan kipeät jonot ja mulla oli ihan järkyttävä kiire. Kahvinkin mä hain niinku R:ltä ja join sen silleen puolijuoksussa. Mun pitäisi soittaa mun palkanlaskijalle nyt ja mä en haluu. Siis mä niinku inhoon niin paljon kaikkia virallisia puheluita. Ehkä mä oon muuten tämmönen ihminen, joka hölöttää oikeesti koko ajan ja aivan kaikesta vaikka puoli tuntemattomillekin. Mutta puhelimella soittaminen on jotain aivan tuskaa mulle. Mä en oikeesti tiedä, mikä tää juttu on, että mun on tosi vaikea niinku hoitaa asioita puhelimitse. Ja ei mun tarvitsisi nytkään olla mitään muuta kuin sille, että hei moro, saaks mä mun palkkalaskelman? Mutta ei, mä oon aivan jumalattoman stressaantunut siitä, että mun pitäisi soittaa jonnekin. Mä inhoon aikuisuudessa niin paljon tätä, että on velvollisuuksia, mitkä pitää hoitaa puhelimessa. Mä voisin oikeesti palkkaa semmoinen henkilön itselleni, joka hoitaisi mun viralliset puhelut mun puolesta. Okei, ehkä mä nyt oikeesti ryhdistäydyn ja vaan soitan sinne. Jes, nyt on asia hoidossa. Ja oikeesti ei ollut edes paha puhelu loppua lopuksi. Mua vaan aina kuumottaa ihan pirusti soittaa jonnekin, koska mä pelkään, mä alan änkyttää ihan pirusti. Hei moi, Leino, Sini täällä, terve. Mulla olisi semmoista asiaa, että just tolloin on oikeesti käynyt, kun mä oon yrittänyt hoitaa jotain asiaa puhelimessa. Mä siis vaan totaalisesti jäädyn, jos mä soitan jonnekin. Nyt mun pitää oikeesti vähän raivailla mun kämppää, koska tällä näyttää oikeesti ihan siltä, että täällä olisi räjähtänyt vähintään joku ydinpommi. Mun pään toimintaa tämän siivoamisen suhteen. Mä siis inhoan siivoamista yli kaiken, mutta mä oon erittäin lahjakas sotkee mun kämppää. Siis ei siinä, ei mun kämppä juuri koskaan oo paskanen. Mun kämppä on vaan aina melkein kroonisesti sekanen. Mulla on vaatteita lattialla, mulla on pöydillä kaikkia papereita, kaikkia pulloja, kaikkea mahdollista krääsää. Ja vaikka se niinku häiritsee mua, niin mä en siltikäs saa laitettua niitä tavaroita oikeille paikoillensa. Mutta ehkä mä vielä joskus opin tänne, että jos mä laitan tavarat heti oikeille paikoillensa, niin ei tuu sekasta. Sitä aikaa odotellessa. Mutta nyt mun on aika syödä mikropizzaa, true fit life, etten sanoisi. Mä oon muuten hyvin vakuuttunut siitä jutusta, että mun pitäisi nukkua talviunet. Nukuin sitten taas vaihteeksi päikkärit. Onneksi mä muuten oikeesti heräsin noilta päikkäreiltä tälleen 4:30 aikaan. Koska siis mä lähden harkkoihin tossa 6 jälkeen. Vähän olisi ollut noloa nukkua harkkojen ohi. No niin, nyt on aika lähteä harkkoihin. Mä kyllä otan kameran mukaan, mutta musta tuntuu, että tänään ei tule hirveästi materiaalia sieltä. Materiaalia tulee, ja jos ei tule, niin ei tule. Hyvin yksinkertaista. No niin, nyt mä oon kotiutunut treeneistä. Mitään huikeita määrää videomateriaalia ei tullut, mutta tässä pari highlightia treeneistä kuitenkin. Suihkuun. Tässä näette tankotan siraadollisuuden. Tajusin muuten äsken, että mun tarvitsee selvitä huomisista harkoista tuolla älyttömän mustelmaisella jalolla. Voi olla, että tulee sattuun aika paljon. No, se lavii. Hei, kiitti, että katsoit tätä videon. Me nähdään seuraavassa videossa. Siihen asti, moikka! Hei!